Huomenta vaan tietenkin kaikille sen Suomeen. Siellä taitaa olla vielä aikainen aamu ja täällä meni nyt nämä kahinat ihan mukavasti, että vaikka eilen ei nyt ihan hirveän hyvältä näyttänyt, niin tänään kuitenkin saatiin ajettua hyvää kisaa ja pysyttiin tiellä ja oli vaikeat olosuhteet ja alussa oli paljon vettä ja oli liukasta ja näin poispäin, mutta mun mielestä tämä on kuitenkin meidän tallille tärkeä juttu ja meidän talli kyllä ansaitsee tämän palkintopallisijan tältä vuodelta, että vaikka on ollut tämmöinen vuodistorata tämä vuosi, että on ollut vaikeuksia ja välillä vähän mennyt paremmin, välillä huonommin, niin kuitenkin talli on tehnyt kovasti töitä ja heille siitä kova kiitos ja toivottavasti tämä nyt jatkuu tästä, että nämä on ihan mukavia kisoja tällaiset ja toivottavasti nämä tulisi vielä lisää. Thank you, Heikki. And now Kimi in finish. No tietenkin olisi voinut mennä paremminkin, mutta oikeastaan alussa kun lähdettiin noilla intermediate renkailla, niin oli joku sääntö tullut yhtäkkiä, että kaikkien pitää lähteä täyden sadekelin renkailla, mutta meidän tiimille unohdettiin kertoa semmoinen ja me oli pakko tulla vaihtaa renkaat siinä safety carin perässä tai me ollaan saatu musta lippu, että se oikeastaan haittaisi aika paljon, että sen jälkeen viimeiseltä sieltä tuo vesisuihku on vaikea, kun ei näe mitään ensinnäkään ja ohitella kaikkiin, mutta tietenkin saatiin ihan hyvä lopputulos, että tietenkin hävittiin pisteissä taas Hamiltonille, mutta ei maha mitään, että kokeillaan, että tässä on vielä muutama kisa jäljellä ja yritetään taistella, että katsotaan mitä saadaan aikaisemmin. Thank you guys.